Täällä on niinku teemontatteja, joita voi kaveri kerää. Tai itse voi kerää, se on taas sprintti. Teemontatteja. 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 Tatteja. Mikä se oli tip? Tatteja. Mikä se oli tip? Tatteja. Mikä se oli tip? Tatteja. Täällä on niinku teemontatteja. Ja siirplat intumomentin paineet. Kultakellolla. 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 Mikä se oli tip? Kultakellolla. Mikä se oli tip? Kultakellolla. Mikä se oli tip? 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 Kultakellolla.